Kyllä se on Kokeplayt ja tänään mä ajattelin kuvata SG:tä täällä Mineplexissä. Ja vaihtaas toi kamera tosta tommoseksi jännäksi. Ja mä tykkään siis hyppiä tässä, niin tää on ehkä vähän auto. Ja siis mä käytän tätä Raveler-kittiä, se on tosi hyvä. Niin mä oon valinnut sen, tai no mä valitsin sen kyllä jo. Noniin, nyt alkaa peli. Tai no ei ala, mutta se menee tähän. Mä oon sit ihan surkea luuttaja, niin ehkä vähän silleen. Niin nyt on valmis. N-Y-T. No niin, nyt lähtee. Dududududu. Eikä chestissä taitaa olla täällä, mä en oo varma. Etitään tuolla. Oo! Nonni, nyt pelataan saman tien uusi. Noniin. Täkkiä tonne. Ärsyttävää. Noniin. Noniin, vähän nopeammin. Noniin, Joo, mun nimi on siis toi Harjoki HC. Mä pidän sitä semmosena, koska mä en halua niinku pitää mun oikeet nimeä, eli sitä Kokeplaytsia. Mennään nyt valitsemaan toi Brawler, eiku se ei ollutkaan tuolla, vaan se oli täällä. Tururururu. Mä tykkään yleensä seikkailla täällä lobbyssa vaan. Kiva musiikki. Ai tostako se kuuluu? Jaa. No kirjoittakaa sitten videon kommenteissa, että tykkäättekö, haluatteko, että mä leikkaan tähän loppukohdat sitten tästä. Et niinku. No niin, nyt on tuolla täydet pelaajat, nyt odotetaan vaan. Hetki. Siis mä oon tehnyt tän, joo. Aiemmat Skywars-videot oli aika lyhyitä, niin tästä tulee ehkä vähän pitempi. No, suurin osa tästä on kuitenkin tätä lopussa seisuskelua. Ajaa, tää on tää. Nyt lähtee. Saisin nyt edes jonkun swordin tästä alkuchestistä. Ui vitsi, nyt se lähtee jahtaamaan mua. Tai ei sittenkään ehkä. Taatte vaan regenausta ihan sairaasti. Höh. Äk. Mites tonne alas nyt pääsee? Uskallanko ottaa fall damage? Uskallan. Eihän se ollut paha. Lähetän tonne rantaan päin. Tuolla on tuo joku leiripaikka, mennään sinne. Ja sit mä lähden varmaan sinne Kyljäkäkylään. Otan nyt jotain ruokaa täältä. Bootsit. Bovi. Chainmail boots. Sitten lähdetään tonne. Ei jaksa lähteä tonne laivaan. Aha, tässä on kakko, mutta mä en jaksa syödä sitä vielä. Sitten kun tulee, nyt kun mä lähden niinku PvP, niin sitten... No niin, nyt on vähintään... No niin, nyt on ihan ok chat. Jes, stiikkiä. Vedetään tästä niskaa ja nyt lähtee. No joo, mä en tarvitse noita. Hei, siellä oli arveita. Lisää stiikkiä.
Karottia. No se bovi muuta käteen. Voi bovata täällä. Äijä. Nothing. Tossakin on. Lisää ruokaa. Mennään nyt tästä ihan huvin vuoksi. Hetkonen, johtaako tää laituri minnekään? No eipä tietenkään. Mennään sit. Hypätään tästä ja sitten mennään tästä joen yli. Ja sit voi parkkourata. Häh. Nothing. Onkohan tää hiekkakylä jo luutettu? Tää no eihän tää mikään kyläkään oo. Luutattu, mä vähän arvelinkin. Joku on käynyt täällä. Luuttasinko mä ton jo? Ei. Lisää porkkana. Vitsi kun vois nukkua tässä näitä SGtä. Yön niin saa nähdä, olisiko voittanut sitten yön jälkeen. Se olisi aika siistiä. Vitsi kun ois player tracker, niin pääsis niinku PvP:hen koska. Missä rajat on? Onko se rajat tossa? Ui vitsi, no jo tossa! Nyt ei jaksa noiden rajojen tulipalloille alastua. Hei, sanois mä alastua? Alistua siis piti sanoa. Mä menen kattoo, olisiko täällä keskellä jotain tyyppejä. Tuon mä taisin luutata jo. No jos en minä, niin joku muu. Nothing. Miekkaa tarvitsen, niin jätetään se nyt tohon. Drawing TNT, yes! Jaha, no mä en osannut kyllä koskaan ennen drawing TNTtä, niin mä tiedän, että sitä ei voi liikutella. Kuvalblokkeja. Kivetään nyt ihan läpällä tänne vuoren päälle. Tururururu. Vuorikiipeilijä. Nonni. Ja sit toinen tie. Pääseekö tonne vuorelle miten? No! Ääk! Voihan... No, ei se mitenkään paha olla. Ääk! No en mä nyt enempää haluu! Nonni. Tää taisi olla tässä. Olisiko täällä jossain player tracker? Joo, laitetaanko nyt deathmatchi vähän läpällä? Jee! Minuutin päästä alkaa deathmatch. Tuskin mua kukaan täältä löytää. Wow! Siistii olla vuoren päällä. Vähän surkea parkourissa. Nää. Nonni, tää taisi olla tässä. Joo, kiitos kaikille katsojille, se oli Koke Pledge. Niin, siis seuraava video. Moi.